they're all there. The members of Congress that were there, and it was 2 combined subcommittees, they all think it's non-humans, you know. And one of them was like, I think there's hybrids, you know. And I was like, all right, maybe. Tervetuloa erityisjaksoomme, jossa pureudumme vuoden 2025 UFO-uutisiin. Minä olen Alex ja kanssani studiossa on Markus täällä. Tervehdys! UAP-ilmiöt eli Unidentified Anomalous Phenomena ovat nousseet otsikoihin ympäri maailmaa. Tänä vuonna havaintojen määrä kasvoi selvästi ja keskustelu laajeni politiikasta akateemisiin piireihin. Tarkastellaan aluksi, mitä lukuja ja tilastoja vuoden ensimmäinen puolisko toi tullessaan. National UFO Report Center on kerännyt UFO-ilmoituksia 1970-luvulta asti. Vuoden 2025 ensimmäisellä puoliskolla keskukseen tuli peräti 2174 raporttia. Tämä on merkittävä kasvu viime vuodesta, sillä tammi-kesäkuussa 2024 raportoitiin 1492 havaintoa. Keskuksen teknologiajohtaja Christian Stepien huomautti, että todellisuudessa havaintoja on luultavasti moninkertainen määrä. Hänen mukaansa vain noin 5% UAP-havainnoista raportoidaan. Stigma ja pelko leimautumisesta voivat edelleen estää ihmisiä kertomasta kokemuksistaan. On myös hyvä muistaa, että suurimmalle osalle havainnoista löytyy selitys. Stepenin mukaan noin 3% ilmoituksista jää jatkoselvityksiä vaativiksi. Useimmat raportit osoittautuvat lopulta droneiksi, ilmapalloiksi tai planeetoiksi. Tai tähdiksi. Näiden lukujen kasvu herätti paljon keskustelua mediassa, ja paikalliset havainnot nousivat otsikoihin ympäri Yhdysvaltoja. Michiganissa raportoitiin vuoden 2025 alussa 36 UFO-havaintoa. Yksi puhutuimmista tapahtui 29. kesäkuuta Detroitin lähestöllä, kun kymmeniä korkealla liikkuneita erittäin kirkkaita kohteita nähtiin taivaalla. Raportin mukaan ne muodostivat massan, joka alkoi hiljalleen hajota, eikä niistä kuulunut ääntäkään. Myöskään Starlinkista satelliittien näkyvyyttä alueella ei pidetty mahdollisena tuohon aikaan. Päivää aiemmin Port Huronin seudulla havaittiin valkoinen sylinterimäinen kappale. Silminnäkijän mukaan se leijui hetken paikallaan, liikkui hitaasti ja katosi sitten pilvien taakse. Havaitsija arvioi sen olevan koulubussin kokoinen. Michiganin on pitkään ollut yksi USA:n aktiivisimmista UAP-alueista. Historiallisesti se on 10. eniten raportteja kerännyt osavaltio vuodesta 1936 lähtien. Norfolk on rekisteröinyt Michiganiin 3794 havaintoa. Kalifornia johtaa listaa Floridan ollessa toinen. Myös New Yorkin osavaltiossa nähtiin poikkeuksellisen paljon ilmiöitä. Tammi-kesäkuussa raportoitiin noin 66 tapausta. Raporttien mukaan havaintoihin kuului esimerkiksi loistavia palloja, äänettömiä kolmioita ja nopeita kiekkomaisia valoja. Yksi merkittävä tapaus sattui 25. päivän maaliskuuta Chesterissä, jossa 2 erittäin nopeaa valopalloa nähtiin lentävän muodostelmassa ja muuttuvan tummiksi soikeiksi esineiksi. Lisäksi 24. kesäkuuta eräs Torontosta New Yorkiin matkustanut lentomatkustaja kertoi nähneensä metallisen täysin pyöreän pallon 30-60 metriä alempana lentoreitiltä. Hän raportoi asiasta piloteille, mutta he eivät havainneet samaa. Ilmiö jäi selittämättömäksi. Floridassa puolestaan tammikuussa julkaistu uutinen herätti huomiota. Fort Lauderdaleista palaamassa ollut yksityiskoneen miehistö näki Bahamien yläpuolella hehkuvan pallon. Lentoemäntä Cassandra Martin kertoi kohteen näyttäneen kuin siihen liittyisi sähkökenttä. Puolustusalan asiantuntija Brian Bender kommentoi tapausta ja totesi sen muistuttavan useita sotilaslentäjien raportoimia UAP-havaintoja. Keväällä 2025 Yhdysvaltain kongressissa 3 republikaaniedustajaa Eric Burslin, Anna Luna ja Tim Burchett
ilmoittivat valmistelevansa lainsäädäntöä, jolla UAP-raportointiin saataisiin lisää avoimuutta. He kertoivat järjestävänsä 2 kuulemista ja painottivat, ettei kyse ole kertaluontoisesta tietojen luovuttamisesta, vaan pysyvästä muutoksesta kohti läpinäkyvyyttä. Kuulemisissa esiintyivät muun muassa Harvardin professori Avi Loeb. Let us be honest. There are objects in the sky that we don't understand. That's not the first time that we don't understand something. You know, our knowledge, scientific knowledge, is an island in an ocean of ignorance. We don't know what 85% of matter in the universe is. We call it dark matter, but we invest billions of dollars figuring it out over the past half century. We haven't yet figured it out. Sekä entinen merivoimien tutkija Tim Collaudet, joka totesi sotilaiden olevan jo tottuneita näihin ilmiöihin. Hän vaati laivaston videoaineiston jakamisesta tiedeyhteisölle. Nämä lausunnot kielivät siitä, että UAP-keskustelu siirtyy yhä enemmän politiikan ja tieteen välimaastoon. Toukokuussa Pentagonin alainen All Domain Anomaly Resolution Office, eli AARO, kertoi suunnittelevansa uutta tapausten hallintajärjestelmää. Tavoitteena on kerätä raportit yhteen tietokantaan, luokitella ne vakavuuden ja tyypin mukaan, muuntaa asiakirjojen sisältö rakenteiseksi tiedoksi sekä luoda julkinen raportointikanava. Tämä kuulostaa siltä, että viranomaiset alkavat ottaa UAP-ilmiöt entistä vakavammin. Samalla se voi lisätä kansalaisten luottamusta siihen, että havainnot käsitellään asianmukaisesti. Vaikka UFO-ilmiöillä on usein sensaatiomainen maine, akateeminen kiinnostus kasvaa. Rice-yliopisto Houstonissa järjesti huhtikuussa 2025 Archives of the Impossible, the UFO and the Impossible -konferenssi. Tilaisuuden vetäjä professori Jeffrey Kripal kertoi perustaensa yliopiston kirjastoon arkiston, joka sisältää paitsi UFO-havaintoihin liittyviä todistuksia, myös hallituksen asiakirjoja sekä tutkijoiden Jacques Valleen ja John Mackin yksityispapereita. Kripal haluaa tuoda esiin, että UAP-ilmiöiden tutkiminen ei ole pelkkää science fictionia. Hänen mukaansa outojen ilmiöiden tutkinta on intellektuaalisesti tärkeää, koska se haastaa perinteisiä tieteellisiä näkemyksiä ja kannustaa luovaan ajatteluun. Konferenssissa käsiteltiin myös kulttuurin historiaa. Miten 1960-luvun Condorin raportti leimasi UFO-tutkimuksen pseudotieteeksi ja katkaisi rahoituksen, ja miten viime vuosien Pentagonin paljastukset ovat palauttaneet aiheen julkiseen keskusteluun. Toinen merkittävä askel avoimuuden lisäämisessä oli huhtikuussa 2025, kun Yhdysvaltain kansallisarkisto avasi suuren digiaineistonsa julkisuuteen. Siihen kuuluu FAA:n ja muiden viranomaisten UAP-raportteja vuosilta 2007-2024. Aineistosta käy ilmi muun muassa Ronald Reaganin lentoaseman läheisyydessä nähty ilmiö, jossa valo näytti kiertävän kilparataa taivaalla. Toinen raportti kuvaa pitkää sylinterimäistä esinettä, joka leijui kaupallisen lentokoneen yläpuolella ja katosi hetkessä. Suurin osa tapauksista on silitetty ilmapalloilla, satelliiteilla, avaruusromulla tai muilla lentolaitteilla, mutta muutama jäävät anomalioiksi. Näiden raporttien saaminen julkisuuteen mahdollistaa riippumattomien tutkijoiden ja kansalaisten osallistumisen aineiston analysointiin. Se luo myös pohjaa vertaisarvioidulle tutkimukselle. UAP-uutisiin kuuluvat tietysti myös sosiaalisen median viraalit. Esimerkiksi elokuussa 2025 levisi video Dallasista, jossa tumma, mustekalaa muistuttava kappale liikkui taivaalla. Hindustan Times raportoi tapauksesta, mutta ei pystynyt vahvistamaan videon aitoutta. Kommentoijat epäilivät sen olevan väärennös tai drone. Tämä muistuttaa siitä, että huijausten ja epäselvien videoiden määrä kasvaa yhtä lailla.
Toisaalta se myös pitää keskustelua elossa ja pakottaa viranomaisia ja tutkijoita vastaamaan kansalaisten kysymyksiin. Yhteenvetona voidaan todeta, että vuonna 2025 UAP-ilmiöt eivät olleet enää marginaalinen puheenaihe. Kasvaneet havaintomäärät, poliittinen paine ja avatut viranomaisarkistot ovat tuoneet aiheen valtavirtaan. Samalla suurin osa havainnoista osoittautuu edelleen tavanomaisiksi UAP-ilmiöiksi. Muutama mysteeri kuitenkin säilyy ja juuri ne pitävät sekä tutkijat että harrastajat valppaina. Kiitos kun kuuntelit ja katsoit tämän erikoisjakson. Jätä meille kommentti, jos olet itse nähnyt jotain outoa taivaalla vuonna 2025 ja seuraa ohjelmaamme, niin pysyt ajan tasalla siitä, mitä taivaalla tapahtuu. Ja tähän se kaikista tärkein loppuu. Onks nämä 2025 tapahtumat ihan ufo-juttuja? Vai onks näissä jotain toden perää? Nähdään seuraavalla videolla. Meillä riittää videoita, äänitteet päällä. Täällä olis edelleen tai poikkeavaa tekeillä. UFO-juttui, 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 UFO-juttui.